sitten maailman tiukimmasta tehty. Tänään tuli mustikkakeitto. Mustikkakeitto. Tuntuu ikäinen kaikki on ihan kuin pirun satana punaisella hiilihangilla hakkaa. Hei! Sinne meni mustikkakeitto. Nyt rupeaa polttamaan ihan vitusti. Hikkeen pukkaan. Vittu kun hiki tulee otas. Yltty vaan tuo polte. Ei vittu, nyt se ruppee vasta toimimaan. Mustikkakeitto. Nyt on huulissakin. Mustikkakeitto. Ihan kuin olisi pesällinen kipinätä suussa vittu. Vittu, että on tykkitavara. Tuntuu ihan kuin olisi joku satana fissi on vittu käymässä suussa saa. Mustikkakeitto. Atomit kimpoille ja halakenttä.